Joo, tällä videolla näytän kuinka näillä Ardu Simplen GNSS vastaanotin levyillä saa tehtyä vähän samanlaisen systeemin kuin tämä kaupallinen tällainen mittamiesten vastaanotin. Ja tässä on 3D-tulostettu kotelo tuolle laitteelle ja tässä mitä komponentteja, niin tässä on tämä antennin vastaanotin, se on se U-Blocksin F9P. Ja sitten tässä on Bluetooth-moduli, tässä akkupaketti ja tässä sitten antenni, joka sopii pieneen tilaan. Ja no Basic Kitin mukana tulee tämmönen antenni, missä on pidempi johto, mutta otin myös tällaisen, että saa tosiaan pieneen tilaan sitten laitettua. Niin voisin näyttää kuinka tämä kasataan ja konfiguroidaan ja otetaan käyttöön. Eli voi käyttää sitten tuossa mittailla noita korkoja ja sitten maantasauslanaukseen ja kaikkea sellaiseen. Ja sitten tämä sama systeemi voidaan yhdistää tosiaan niin kuin puhelimeenkin Bluetoothin kautta, taikka sitten tietokoneeseen, ja tässä on Open Grade-ohjelma. Niin tuohon tulee tuo Bluetooth-moduli, sitten akku tuon päälle ja sitten antenni. Tuosta se menee päälle ja tuosta sammuu. Sitten USB-kaapeli tarvitaan. Tässä on nyt tämmönen mikropää niin kuin siihen konfigurointiin, niin se laitetaan tuonne. Ja sitten taas nyt tietokonetta vähän lähemmäs tänne. On tässä tämmönen USB-hupi, saa hiiren kiinni ja sitten on USB-näppäimistö ja sitten että mä saan vielä tuon konfiguroinnin tehtyä, niin sen takia on tommonen. Täällä ei ole kuin yksi puskipaikka tässä. Elikkä no jos nyt lähdetään kattoon eka mitä tarvitaan, niin siihen konfigurointiin tarvitaan se U-Center-ohjelma U-Blocksin tuolta U-Blocksin virallisille sivuille. Ja sitten se on tämä tavallinen U-Center on tähän F9-malliin. Tämä on sitten M10 ja näihin uudempiin on tämä U-Center 2. Mutta tosta klikataan ja ladataan se. Sitten kun avataan se U-Centeri ja sitten mulla on nyt USB-johto siellä kiinni ja tää on nyt niinku päällä tämä laite. Täältä jos laittaa ja katsoo Device Managerin, niin täältä näkee sitten mikä se on. Täällä on U-Blocks GNSS Receiver on 14. Tässä on tää pikkukuvake, täältä voi valita 14. Ja no siellä vissiin paudeja saanut. Täällä saa sitten pauditkin, jos haluaa. 115 200 on se paudinopeus. Joo, eli nyt sitten otetaan täältä View, Message View ja sitten mennään alaspäin ja täältä sitten Mon ja sieltä Ver. Eli täällä näkyy mikä firmware-versio on, eli tässä on 1.1.3, joka tukee sitä 10 Hz virkistystaajuutta, mikä on mitä nyt tässä projektissa tarvitaan. Mutta jos se olisi vaikka se 1.54, niin sitten se on sitten Ardu Simplen sivuilla, eli ardusimple.com. Täällä on joka laitteeseen on hyvät ohjeet ja jos menee tuonne kaupan puolelle ja sitten tässä on heti tää Basic Starter Kitti. Muuten se on niinku antenni on eri ja sitten siinä on se batteri tosiaan ja Bluetooth-moduli lisäksi, että ne on sitten
lisävarusteita. Täällä on dokumentointia. Täällä on nämä konfigurointitiedot. Elikkä tässä nyt on justiin tämä kohta, että katsotaan se firmware-versio. Ja sitten tosiaan, jos se on joku muu, niin sitten ladataan täältä linkistä se 1.1.3 ja sitten tämän ohjeen mukaan, eli se on sitten kun se on ladattu, niin se on täältä sitten firmware update ja siitä laitetaan sitten, että se tulee. Mutta yleensä se on sillä 1.1.3, kun ne levyt sieltä tulee. No sitten mennään tuosta, hypätään vähän pidemmälle. Eli täällä katsotaan firmware 1.1.3. Tarvitaan se rover 10 Hz, eli tuo. Ja klikataan oikeata nappia ja tallenna kohde levylle. No se nyt mulla tuolla jo on, niin mä nyt en sitä uudestaan tee, mutta sitten se menee näin, että täältä tools ja receiver configuration ja sitten katsellaan se tiedosto täältä lataushakemistosta ja tuossa on FV113 rover 10 Hz ja valitaan se, open ja sitten tiedostosta GNSS-kortille painetaan tosta. Sinne meni nyt ne tiedot ja sitten aina kun on laitettu tiedot, niin otetaan UPX, CFG eli config ja sitten configuration ja täällä on save current configuration ja tuolta send, niin se lähettää sitten sinne ja niin, että tallentuu, ettei se lähde pois. No sitten tarvitaan tässä projektissa sitä, että on niitä desimaaleja vähän enemmän siinä, kun korkoa mitataan, niin otetaan, oliko se nyt tuo NMEA, ja täältä High Precision Mode laitetaan päälle, ja Send, ja sitten porttiasetukset katsotaan nyt vielä, se taisi olla samalla sivulla tuolla ports. Tää on UARTon niinku niitä minkä se painettiin se Bluetooth-moduli ja täällä on sitten myös USB, eli USB on sisä ja ulos on nuo ja sitten UARTtiin niin laitetaan samat ja UART 2 nyt vaikka se nyt ei käytös olekaan, mutta jos se joskus tulee sitten send, niin nyt olisi ne tiedot siinä. Täältä voi vielä sen tarkistaa sen reitin, eli niin kuin se nopeus, niin täällä on 10 Hz GPS, Lunassi sama, Paidu, Galileo, on ne oikein. No sitten otan nyt vielä se tallennus tosiaan, ettei se kysyykin. Nuon. No nyt se olisi sitten konfiguroitu. Eli ainut siinä nyt on tosiaan, jos oli se firmware oli eri, niin sitten se pitää laittaa, mutta niin muuten tuolla kaavalla sammutetaan vaikka yhteys ja vaikka tuo. Sitten katsotaan se Bluetooth-puoli. Se on tainnut mulla jäädä tonne päälle, mä sammutaan sen eka. Niin menee vähän niin kuin alusta sitten. Eli mä poistan tuon yhteyden täältä. Täällä näkyy, kun on Device Manageri, niin sitten heti kun se tulee, eli jos täältä ne ottaa Bluetooth-laitteet ja lisää uusi Bluetooth-laite tuolta ja tästä valikosta Bluetooth. Tänne pitäisi tulla 2 kappaletta niitä. Mä en tiedä, se toinen siihen ei saa yhteyttä. Se taitaa olla niin, että se on toi PLE ja PT, kun tässä on molemmat. Ja tää vanha tietokone ei tue sitä PLEtä, niin sitten joutuu ottaa se PT. Eli se on niinku low energy on tuo matalan
sähkönkulutuksen on se toinen. Tää on niinku normaali Bluetooth-yhteys on tämä sitten. No nyt sitten kun se on täällä yhdistettynä, niin tänne tuli sitten Bluetooth ja ne portit 19 ja 20. No sitten voi mennä U-Centerillä kokeilemaan, että pääseekö siihen, saako sinne yhteyttä. Se on, voi olla, että se pitää jotenkin resetoida vielä, mutta katsotaan nyt, toimiiko se nyt heittämällä. Ottaa vaikka tuolta receiveria, ottaa täältä paudinopeus eka. 115-200 oli siellä asetuksessa määritetty. Ja sitten tuosta 19. Niin täällä vipeltää nyt nämä numerot. Eli se tarkoittaa, että on 10 Hz ja muuta, ja se olisi hyvin rauhallinen, kun siellä on, taitaa 1 Hz olla vakiona asetuksissa. No, sitten sammutetaan toi, kun yksi laite vaan tai yksi ohjelma voi olla vaan kerralla kytkeytyneenä. No sitten on tää OpenGrade-ohjelma. Otas nyt katsoa, mistä se löytyy. Helpoiten kun laittaa tänne OpenGrade ja PAT, se on Patrick on sen modannut tämän ohjelman. Se on se sama kuin Open GPS:n kehittämä Brian Tislerin alunperin. Jos menee tänne PAT-I, oliko se joku Patrick, joku illa alkava sukunimi kuitenkin, niin tässä on normaali OpenGrade on tämä. Ja sitten täällä on releases, niin sinne. Ja sitten se on tämä OpenGrade V21.4 MI22, niin se chippi tuosta ladataan. Ja täällä on sitten koneohjaukseen on sitten näitä muita. Että niin, mutta tähän pelkästään niin kuin mittaamiseen. Mä voin tehdä siitä sitten toisen videon vielä, kuinka se, jos jotakin ylös-alas laskua haluaa tuohon lanaan tai johonkin, niin ne löytyy sitten ohjeet täältä Propo-venttiilillä ja on-off-venttiilillä. No sitten on vielä tämä 3D-versio, eli se on nyt sitten pellon pinnan muotojen tallentamiseen ja sitten ne lähetettäisiin sinne jollekin, joka tekee suunnitelman OptiSurfacella tai EasyGradella ja sitten tiedostot takaisin ja sitten pystyy lanata tuolla. Eli se on sitten täällä ja tuosta tuo chippiä. No, perinteisen tapaan ne sitä asennetaan. Tässä ne on. Tää on tuo tavallinen. No, täällä oli jo valmiina porttiasetukset, mutta tänne nyt vaan sitten laitetaan, jos me otan Disconnect, niin sama 19, 115, 200 ja Connect. Ja sitten tässä on se niinku Propo-ohjausmoduli. Se nyt yleensä kyllä laitetaan sitten USBin kautta ja täältä katsotaan sitten se portti. Ja sitten tuossa on automaattiohjaus vielä, niin se. Ja nyt siinä on, ollaan nyt täällä huoneen sisätiloissa, niin täällä ei näy kuin 5 satelliittia. Niin tähän ei sitä RTK:ta nyt saa sen takia, mutta niin kuitenkin löytyy nyt senkin verran. Ja ulos kun menee, niin sitten tietysti täällä on sitten NT-ripa-asetukset, eli RTK-korjaukseen vaaditaan aina se korjaussignaali. Mä oon ottanut caster.centipetre.fr ja mulla on oma tukiasema laitettu sinne. Ja täältä löytyy, kun tosta painaa, niin voi katsoa missä asuu. Niin lähin on tuossa. Täällä on joku vuosi ylikin. Niin, ne on tässä kohtuu lähellä sitten. Niin. Niitä pystyy sitten kanssa hyödyntämään. Käyttäjätunnus ja salasana on Centipetre. Sitten tuo pitää olla päällä ja tuo pitää olla nollassa ja tuo nollassa. Sitten vaan, niin täällä on nyt waiting se ne 10 Hz. Kato, se pääsi float-tilaan. Eli se on semmonen vähän niin kuin RTK ja tämän tavallisen välimuoto, että se on niin kuin jo kohtuullisen tarkka. Se on semmonen
minimi taitaa olla justiin 6 satelliittia, että se niinku pystyy edes jollain tavalla niinku tarkentamaan, mutta ulkonahan niitä on sitten jo löytyy monta. Tää nyt näyttää vaan GPS, että 12 on tietysti maksimi melkein Suomessa GPS:iä, mutta on siellä niitä muitakin, Galileo ja GLONASS ja Paidu, että niin, jos tänne vaikka tästä sammuttaa, että saadaan siellä toisessa päässä auki, niin siellähän tosiaan näkyy niillä lipuilla sitten, että mistä maasta on. Jos täältä ottaa tuo ja tähän niitä nyt alkaa sitten tulemaan, vaan kun odottelee, että hetkonen, olisiko se nopeampi reitti, jos laittaa sen tuolta USB-piuhan kautta, kun siellä on vanhaa tietoa jo pohjalla. Eli siinä niitä nyt on. Amerikan lippuja, ne on GPS, ja sitten Venäjän lippuja, ne on GLONASSia. Ja nämä on niitä Paiduja, nämä sitten Kiinat. Ja Galileota tässä ei näe, kun tää on niinku enemmän tonne länteen tuo ikkuna. Ja olisi enemmän etelässä ja sitten vähän niinku ylempänä. Mutta kuitenkin näin paljon löytyy jopa tässä ikkunan ääressä, että kyllä se aivan hyvin. Mutta joo, sillä lailla sen nyt sitten yhdistetään. Ja tässä on se OpenGrade 3D, millä tallennetaan sitten niitä pellonkorkoja ja niitä, mutta siitä nyt voi tehdä sitten eri videon, mutta täällä on samat valikot on sitten löytyy tuosta. Ja täältä katsotaan Disconnect ja 19 ja niin se alkas 7 satelliittia. Eli tässä on, ajetaan pellolla ja laitetaan vähän se pikkusen näyttää survey modeja, mutta pitää olla RTK-fiksi päällä niin kuin se toimii. Ei voi tämän pidemmälle näyttää tässä muuta kuin simulointimoodilla tietysti. Mutta joo, tämmönen. Siinä voi olla takkua tämän yhteyden kanssa ekalla kertaa, mutta sitten kun sen saa yhdistymään, niin kyllä se sitten on toiminut aina. Että mä en tiedä mikä juttu siinä on, mutta tuolla näkyy nuo valokki, sitten se on punainen, kun se on kiinteä yhteys. Ja se vilkuttelee aluksi sinistä ja punaista. Ja sitten kun se on tai niin kuin pariliitos on tehty, niin se vilkuttelee tuota punaista, mutta sitten kun se on oikein yhdistynyt, niin sitten se on kiinteä kai. Niin se taisi olla. Mutta niin, tänne voi sitten tosiaan ottaa irti ja sitten laittaa niinku tällaisen kotelon sisälle ja niin. Sitten vaikka magneetilla johonkin kiinni, niin on semmonen liikuteltava ja tää akkunen riittää aika pitkään. Monta tuntia kuitenkin. Ja sitten justiin niinku niitä mittatikkusysteemiä, että niinku tällaista, niin täällähän on tuo. Niin se voi sitten laittaa johonkin tikun nokkaan ja mittailla tuolla pihalla korkoja myös. Siihen on kätevämpi varmasti se Android-puhelin ja siihen laittaa se SV-mapsi tai joku tällainen mittamiehen sovellus, millä saa niitä pituus-, leveys- ja korkeustietoja tallenneltua. Ja ojia on hyvä mittailla sitten kanssa mittatikulla siellä ja vähän kaivuusuunnitelmaa tehdä, katsoa paljonko on kaatoa ja sen sellaista. Mutta joo, tällainen systeemi ja niin on se, tulee se aika paljon halvemmaksi tehdä tällaisista palikoista, että jos nyt muistan mitä nämä nyt oli, jotain 400 tuntumassa varmaan. Sitten tällaiset halvimmat nyt on sitten 1700, niin kyllä siinä nyt vähän vaivan palkkaakin jää, että itse rakennella. Tietysti se vaatii vielä kotelo ja systeemit ja vähän mielenkiintoa, mutta kuitenkin. Joo, mutta tällainen video ja kiitos kun katsoit video.